Jos pistetään ympäristön kannalta vastakkain kasvisruokailu ja lihapohjainen ravinto, niin totta kai kasvisruoka on ympäristön kannalta parempi, koska ihmiselle pystytään tuottamaan riittävä määrä ravintoa paljon pienemmällä peltoalalla silloin, jos on kasvisruoasta kyse. Tarvitaan vähemmän ravinteita, tulee pienemmät hiilidioksidipäästöt ja myöskin se pienempi peltoala tukee biodiversiteettiä, koska voidaan jättää enemmän metsille. Tämä ei ole kuitenkaan ihan niin yksinkertaista, koska kasvit tarvitsevat myös lannoitetta ja teolliset lannoitteet ei ole ympäristön kannalta paras vaihtoehto, joten sitä eläinten lantaa tarvittaisiin myös. Märehtijät on parhaat tuottamaan sitä eläinten lantaa, koska ne pystyy hyödyntämään semmoisia peltoalueita, joissa ihmisravintoa on vaikeampi kasvattaa. Sen takia ympäristön kannalta, jos ei mietitä eläinoikeuksia, paras ravinto olisi ihmisen kannalta varmasti semmoinen, jossa on pieniä määriä luonnonkalaa, pieniä määriä maitoa ja märehtiöiden lihaa ja valtaosa tulisi kasviksista. Se on myös terveellisempi vaihtoehto.